Vapaaehtoisuuteen perustuva maapuolustusjärjestö, suojeluskuntajärjestö, toimi maassamme virallisesti vuosien 1918 ja 1944 välillä. Sen tie päättyy jatkosodan lopussa, kun maahamme asetettu valvontakomissio määräsi järjestön lakkautettavaksi. Mutta mistä suojeluskunnat tulivat ja miten järjestö sai alkunsa? Tässä T-Talksomme jaksossa perehdymme Venäjän toteuttamien sortokausien ja yhteiskunnallisen kehityksen vaikutuksiin suojeluskuntien synnyn historiassa. Tervetuloa mukaan! Ennen kuin aloitamme, jos haluat tukea meidän pientä Suomen historiaan ja kansanuskoon keskittyvää kanavaamme, niin paina peukkua videolle tykkäyksen merkiksi, laita kanava tilaukseen mikäli et vielä ole tilaaja, ja jaeta ajatuksi videosta tai videoiden aiheesta videon alla olevaan kommenttikenttään. Näistä kaikista on meille iso apu. Mutta nyt Suomeen ja 1900-luvun alkuun. 12. heinäkuuta vuonna 1901, siis keskellä ensimmäistä sortokautta, Venäjän keisari vahvisti lain, jonka nojalla lakkautettiin Suomen oma sotaväki. Jäljelle jäi Suomen kaarti, mutta sekin ajettiin alas 4 vuotta myöhemmin. Uusi asevelvollisuuslaki kuitenkin velvoitti suomalaisia osallistumaan Venäjän valtion puolustamiseen. Sortokausi johti Suomen suurruhtinaskunnan tilanteeseen, jossa maasta puuttui suomalaisten käsissä oleva järjestysvalta. Tuona aikana Venäjän keisarikunnassa, mukaan lukien Suomessa, syntyi levottomuuksia, jotka saivat esivallan osin toimintokyvyttömäksi. Venäläistämistoimet herättivät voimakasta vastustusta ja jopa aseellista suomalaisnationalistista vastarintaa. Näistä tunnetuin esimerkki lienee Eugen Schaumanin suorittama kenraalikuvernööri Bobrikovin murha vuonna 1904. Samaan aikaan yhteiskuntaluokkien välinen kamppailu voimistui sosialismin kasvattaessa suosiotaan. Työväenluokka alkoi vaatia muutoksia yhteiskuntajärjestykseen yhä äänekkäämmin. Mielenosoitukset ja lakot lisääntyivät uhaten yhteiskunnan vakautta. Suurruhtinaskunnassa ja erityisesti sen pääkaupungissa Helsingissä oli levotonta erityisesti vuonna 1905, jolloin marraskuun alun suurlakko lamautti koko hallintojärjestelmän. Suurlakon aikana tuolloin itsekin lakkoileva venäläinen santarmilaitos ei kyennyt ylläpitämään järjestystä. Tyhjiö oli täytettävä ja suomalaiset perustivatkin oman järjestyksen ylläpitoon tarkoitetun joukon, kansalliskaartin. Sen jäseneksi liittyivät niin porvarit kuin työläisetkin. Marraskuun 7. päivä 1905 myös ylioppilaat muodostivat oman suojeluskarttinsa. Eversti ja entinen poliisimestari Ivar Gordi oli puuhamiehenä ylioppilaan ja pölyteekkarien parissa järjestettävän suojeluskunnan muodostamisessa. Aktivisteista muodostun suojeluskuntaosaston tunnukseksi otettiin valkoinen käsivarsinauha. Suojeluskuntia alettiinkin kutsua valkokaarteiksi. Vastaavasti räätäli Kaaro Luoto parin muun henkilön kanssa keräsi ihmisiä kansalliskaartiin. Sen jäseneksi liittyykin katunuoria, entisiä sotilaita ja jopa lakkoilevan sortovallan poliiseja. Kaarti ja sen tehtävät jaettiin 2 osaan. Toisen johtoon asetettiin ylioppilas Eero Haapalainen, jonka tehtävänä osastoinen oli vartioida pääkaupunkia. Toisen osaston tehtävänä oli taas yleisen turvallisuuden suojeleminen. Tiistaina 7. marraskuuta 1905 osasto nimettiin punaiseksi kaartiksi. Eversti Ivar Gordieta pyydettiin aluksi työväen suojelusvartijoiden johtoon, mutta kun entinen Venäjän armeijan kapteeni ja vallankumouksellinen Johan Kok saapui Helsinkiin, Matti Kurikka nimitti hänet kansalliskaartin päälliköksi. Kok oli toiminut armeijasta eronsa jälkeen maanviljelijänä, mutta myös toimittajana. Näissä tehtävissä vuosituhannen vaihteessa Viipurissa ollessaan hän järjesteli etappiteitä vallankumouksellisen aineiston salakuljettamiseksi Ruotsista Suomen kautta Venäjälle. Pian Kokin nimityksen jälkeen ylioppilainen suojeluskunta erosi ja valitsi päälliköksiin kapteeni Gösta Teslöfin. Hillitäkseen tilannetta tsaari Nikolai II antoi 4. marraskuuta marraskuun manifestin. Tällä kumottiin toistaiseksi ensimmäisen sortokauden aloittaneen
helmikuun manifestin säännökset ja luvattiin kutsua kokoon Suomen suurruhtinaskunnan valtiopäivät säätämään kansanedustuslaitoksen uudistuksista ja kansalaisvapauksista. Samalla manifesti peruutti myös Suomen kenraalikuvernöörin diktaattorin valtuudet. Perustuslailliset ja vanhasuomalaiset olivat tyytyväisiä manifestiin ja olivatkin valmiita lopettamaan lakon. Tosin kansan valitsemat sosiaalidemokraattiset edustajat halusivat jatkaa lakkoa, jotta heidän yhteiskunnallinen ohjelma saataisiin voimaan. Helsingin kauppiaat pitivät kokouksen, jossa he totesivat marraskuun manifestin palauttaneen maahan lailliset olosuhteet, ja kaupat päätettiin avata maanantaina 6. marraskuuta kello 9 alkaen. Punakaarti ja yleislakkokomitea olivat kuitenkin lakon jatkumisen kannalla. Punakaartin julistusta lakon jatkumisen puolesta levitettiinkin ahkeraan. Kun sitten maanantai-aamuna kauppoja avattiin, olivat punakaartilaiset kahakoimassa Aleksanterin ja Unioninkadun kulmalla Stockmannin työntekijöiden kanssa. Tappelussa sai osansa auttamaan tulleet sivullisetkin. Kapteeni Gösta Teslöf oli saanut muutamaa päivää aikaisemmin kaupunginvaltuustolta tehtäväksi poliisikunnan järjestämisen ja lähtikin nyt ylioppilaskaartin avulla palauttamaan järjestystä. Valkokaarti ja punakaarti kohtasivat toisensa Aleksanterin kadulla, jonne ylioppilaat olivat saapuneet esplanaadia pitkin. Hetken neuvottelujen jälkeen punaiset perääntyivät ja valkoiset vetäytyivät ylioppilastalolle. Veren vuodattamiselta siis vältyttiin tällä kertaa. Yleislakko lopetettiin virallisesti Senaatintalon edustalla maanantaina 6. marraskuuta yleisön laulaessa maamme laulua. Marraskuun manifestin tulkitaan päättäneen ensimmäinen sortokausi, mutta jatkoa oli luvassa, kuten hyvin tiedämme. Samaan aikaan vallankumouksellinen henki oli kuitenkin kasvamassa työväestön keskuudessa niin emämaassa kuin nyt suurruhtinaskunnassakin. Suomalaisuus ja itsenäisyys aaten niiden ohella. Suurlakon aikana Helsingin lisäksi myös useissa muissa kaupungeissa perustettiin järjestyskaarteja. 30. heinäkuuta 1906 merilinnoitus Viaporissa nykyisessä Suomenlinnassa käynnistyi kapina, joka oli ollut määrä toteuttaa vasta 10 päivää myöhemmin yhdessä Kronstadin tukikohdan kanssa. Kapinan oli tarkoitus olla lähtölaukaus koko maan laajuiselle vallankumoukselle. Tällä kertaa vallankumous kuitenkin epäonnistui, eikä vähiten siksi, että Viaporissa oli otettu varas lähtö. Kapinasuunnitelman olivat laatineet Venäjän vallankumoukselliset bolshevikit ja eserit. Kapinalliset uskoivat saavansa tukea toisilta Helsinkiin sijoitetulta joukko-osastoilta sekä punakaartilta. Tuki oli kuitenkin todellisuudessa aika ohutta, ja kapina kukistettiinkin jo vajaan 3 vuorokauden kuluttua. Punakaartin johtaja Johan Kock oli kuitenkin julistanut yleislakon samaan aikaan kapinan alkamisen kanssa. Suomen porvarilliset puolueet eivät kuitenkaan hyväksyneet sitä, eikä myöskään Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen johto yhtynyt lakkojulistukseen. Tilanne kärjistyi 3. lakkopäivänä, siis torstaina 2. elokuuta. Punakaartilaiset olivat alkaneet pysäyttää raitiovaunuliikennettä. Vastaiskuna tähän ylioppilaiden suojeluskaartin päällikkö, ratsumestari Didrik von Essen oli määrännyt aseistetut joukkonsa turvaamaan liikennettä. Tapahtumien kehittyminen johti tulitaisteluun Hakaniemessä, johon osallistui myös venäläisiä matruuseja. Useita ihmisiä sai surmansa ja tilanne rauhoittui vasta poliisin, kasakoiden ja sotilaiden puuttuessa peliin. Yhteenoton seurauksena suurlakkokomitea ilmoitti vielä samana iltana lakon päättymisestä. Tapaus johti myös kunnan varoin ylläpidettyjen suojeluskuntien lakkauttamiseen. Myös monien muiden paikkakuntien suojeluskaartit lopettivat toimintaansa. Senaatti taas hajoitti punakaartit kapinaan osallistumisen perusteella. Tämä ei kuitenkaan estänyt niiden toimintaa sen siirtyessä maan alle. Suurlakkojen aikaiset kaartit enteilivät kahtiajakoa, johon maa ja sen väestö ajautui ennen 1918 syttynyttä sisällissotaa. Ne olivat kuitenkin rakenteeltaan ja järjestykseltään ja jopa jäsenistöltään erilaisia kuin vuonna 1917.
Näistä saadut kokemukset olivat kyllä kirkkaana mielessä, kun kaarteja muodostettiin vuoden 1917 aikana. Toisen sortokauden läpikäyneessä Suomessa oli Venäjän vallankumouksen keskellä valtatyhjiä. Kun keväällä 1917 kiisteltiin vallankäytöstä, niin kansan parissa alettiin muodostamaan suojeluskuntia ylläpitämään järjestystä, turvaamaan rauhaa, henkeä ja omaisuutta sekä ehkäisemään rikoksia. Ensimmäisen maailmansodan aikana Haminan entisten kadettien perustama ja Suomen itsenäisyyttä ajavien aktivistien järjestö, sotilaskomitea, alkoi koordinoida suojeluskuntien muodostamista. Heidän tavoitteena oli aseistetun joukon perustaminen maan irroittamiseksi Venäjästä. Toiminta oli salaista, ja tästä kertoo operoiminen peitenimen Palokuntavarjolla. Aktiivisen komitean työjaosto, joka oli itsenäisyysaktivistien järjestö, laati ensimmäiset organisointisuunnitelmat sekä hahmotelmat aseiden hankkimiseksi ja jakamiseksi suojeluskunnille. Kuten jaksoissamme Tie Suomen itsenäisyyteen 1917 ja Tie Suomen selissotaan 1918 kerroimme, niin kevään ja kesän aikana senaatissa oli erimielisyyksiä siitä, mitä tuli maan suuntaan ja siitä, miten nämä tavoitteet tulisi saavuttaa. Syksyyn tultaessa maan sisäpoliittinen tilanne kärjistyi entisestään. Vallalla oli elintarvikepula, maassa oli maatalouslakkoja sekä kunnallislakien aikaansaamia lakkoja. Pohjanmaalla ja Karjalassa kuntakokoukset perustivat järjestysmiehistöjä tukemaan viranomaisia. Maatalouslakkojen seurauksena Varsinais-Suomen ja Satakunnan maanviljelijät perustivat taas omia järjestyskuntiaan. Niin ikään Pohjanmaalla ja Itä-Suomessa yhdessä Saksassa koulutuksen saaneiden jääkärien kanssa perustettiin niin sanottuja palokuntia pian toteutettavaa kansannousua varten. Suojeluskuntien oli tarkoitus olla yleissuomalainen järjestö, ja paikallisesti niihin kuuluukin monia työväenluokan edustajia. Aktivistien keskusjärjestö, Aktiivinen komitea, painotti voimakkaasti kesän ja syksyn aikana, että sosiaalidemokraatteja oli saatava toimintaan mukaan. Lisäksi oli korostettava, että toiminta keskittyisi ainoastaan venäläisiä vastaan. Taisteluretoriikan ja vastakkainasettelun alati kiihtyessä syksyllä 1917 työläiset alkoivat erota näistä kaarteista. Rinnalle perustettiin työväen omat järjestyskaartit, punakaartit. Lokakuussa SAJ:n eli Suomen ammattijärjestön valtuuskunta antoi virallisen kehotuksen perustaa punakaarteja. Taustalla oli näkemys siitä, että porvaristo aseistautui työväenluokkaa vastaan. Punakaartien perustaminen johti taas siihen, että aktivistit alkoivat pitää niitä luokkakaartteina. Aktivistien mukaan työväenliike oli asettanut luokkataistelun itsenäisyyden edelle. Kahtiajako oli iso ja tehdyt olettamukset sekä kevään 1918 veriset tapahtumat taas antoivat oman leimansa suojeluskuntien suhtautumisessa vasemmistoon vuosikymmeniksi eteenpäin. Marraskuussa 1917 SAI julisti viisipäiväisen yleislakon, joka johti verisiin yhteenottoihin. Näiden marraskuun yhteenottojen seurauksena 22 ihmistä menetti henkensä. Punakaartit yrittivät riisua suojeluskuntia aseista, kun taas suojeluskunnat pyrkivät suojelemaan omaisuutta ja ylläpitämään järjestystä. Bolshevikkien valtaantuno Venäjällä sekä vallankumouslinjan vahvistuminen johtivat vaikeaan tilanteeseen SAJ:ssä sekä sosiaalidemokraattisessa puolueessa, sillä se ei kyennyt kuumassa sisäpoliittisessa tilanteessa hallitsemaan paikallista toimintaa. Lakon jälkeen eri osapuolet olivat entistä kauempana toisistaan. Kaiken lisäksi lakon aikana sekä sen jälkeen punakaartien ja suojeluskuntien perustaminen oli kiihtynyt vain entisestään. Tammikuussa 1918 Suomi oli itsenäinen ja jo useamman maan tunnustama. Tuore valtio oli kuitenkin luisumassa kohti sisällissotaa. Maassa oli noin 500 suojeluskuntaa ja noin 40 000 suojeluskuntalaista. Suojeluskuntaliike oli nyt organisoitunut ja yhtenäistynyt.
kun senaatti oli saanut valtuudet 12. tammikuuta järjestysvallan luomiseksi maahan, nimesi se suojeluskunnat hallituksen viralliseksi joukoiksi 25. tammikuuta. Historiaa tuntevat ja aiempia jaksoja katsoneet tietävät, mitä seuraavaksi tapahtui. Samana päivänä kenraali Mannerheim, joka oli asetettu hallituksen joukkojen johtoon, antoi Etelä-Pohjanmaan suojeluskunnille käskyn alkaa riisua venäläisiä varuskuntia aseista 28. tammikuuta yöstä alkaen. Tammikuun 26. päivä työväen järjestyskaartit ja punakaartit yhdistyivät Suomen punaiseksi kaartiksi. Se sai käskyn liikekannalle siirtymisestä 27. tammikuuta kello 23.00 alkaen. Tuolloin Helsingin työväentalon torniin nousi punainen lyhty vallankumouksen alkamisen merkiksi. Suomen sisällissota oli syttynyt. Kun sisällissota oli päättynyt valkoisten voittoon 15. toukokuuta, heräsi kysymys siitä, mitä tehdä aseistetuille suojeluskunnille. Näkemyksiä riitti laidasta laitaan. Toisaalta oltiin sitä mieltä, että ne olivat sodan voiton seurauksena tehneet tehtävänsä. Toisaalta ajateltiin taas niin, että ne oli perustettu nimenomaan olemassa olevan ulkoisen uhan torjumiseksi. Valtiovallan puolesta asiaa pohti sotilasasiain toimikunnan alainen komitea. Viitasaaren alueesikunta esitti suojeluskuntalaisten kokousta, jossa keskusteltaisiin järjestön valtakunnallista tarpeesta. Sellainen toteutettiinkin 4. heinäkuuta Jyväskylässä. Osallistujien mukaan tarvetta valtakunnalliselle järjestölle todella oli, ja sellaisen jäsenkunnan oli oltava poliittiselta aatteeltaan valkoista. Lapualakin kokoustettiin 4. heinäkuuta, mutta sota-asiain toimikunta oli Jyväskylän kokouksen kantojen kannalla. Sota-asiain toimikunnan komiteaan otettiinkin suojeluskuntalaisia, jotka laativat heinäkuun lopussa ehdotuksen suojeluskuntajärjestön säännöksi. Valtiovalta halusi saada otteen jo käynnistyneestä paikallisten suojeluskuntien perustamisesta ja antoikin varsin nopeasti jo 2. elokuuta suojeluskunta-asetuksen, jolla perustettiin suojeluskuntajärjestö. Jyväskylän kokouksessa oli käsitelty pakkoa rekrytoimisen keinona ja sotaministeriö joutuikin vielä myöhemmin puuttumaan painostustapauksiin, joilla jäseniä yritettiin rekrytoida. Itse asetuksessa järjestön tehtävät määriteltiin seuraavasti. Suojeluskuntain tarkoituksena on maan hallituksen ohjeiden mukaan edistää kansan puolustuskuntoisuutta sekä turvata laillista yhteiskuntajärjestystä. Tämän toteuttamiseksi suojeluskunnat antavat sotilaallista kasvatusta suojeluskuntalaisille, edistävät voimistelua, urheilua ja kansalaiskunnon kasvamista, toimivat tarvittaessa varsinaisen armeijan tukena ja avustavat pyydettäessä järjestysviranomaisia. Tämä asetus teki suojeluskunnista Suomen sotavoimien osan, jonka tehtävänä oli toimia armeijan vapaaehtoisena reservinä. Jäsenistöstä asetuksessa määrättiin taas seuraavaa. Jäseniksi suojeluskuntiin otetaan sellaisia niihin pyrkiviä miehiä, joiden uskollisuuteen laillista yhteiskuntajärjestystä kohtaan voidaan luottaa ja jotka ovat täyttäneet 17 vuotta. Poikkeustapauksessa voidaan jäseneksi suojeluskuntaan harkinnan mukaan ja vanhempain suostumuksella ottaa nuorempiakin. Varsinkin järjestön alkuvuosina oli vallalla ajatus siitä, että asevelvollisuuden kautta armeijaan saattoi päästä punaista ainesta, mutta porvarilliseen vapaaehtoiseen maanpuolustukseen perustuvat suojeluskunnat olivat valkoisen Suomen vartijoita. Suojeluskuntajärjestö nähtiin tasapainottavana tekijänä, joka viime kädessä turvaisi valkoisuuden. Asetuksen mukaan kunnassa asuvat suojeluskuntalaiset muodostivat kunnan nimen mukaisen suojeluskunnan. Suojeluskuntain ylipäällikkö saattoi kuitenkin jakaa isomman asutuskeskuksen useampaan suojeluskuntaan. Paikallisessa suojeluskunnassa oli paikallisesikunta, joka muodostui paikallispäälliköstä, joka toimi johtajana, sekä kansliapäälliköstä, talouspäälliköstä ja kasvatuspäälliköstä. Suomi oli taas jaettu 22 suojeluskuntapiiriin. Piiriesikuntiin, joita johtivat piiripäälliköt, paikallisesikunnat lähettivät 3 edustajaa. Aluksi piirit olivat itsenäisiä,
kunnes niiden valtaa kavennettiin vuoden 1919 asetuksella. Se loi järjestölle vahvan keskushallinnon, jonka korkeinta valtaa käytti suojeluskuntain yleisesikunta johtajanaan suojeluskuntain ylipäällikkö. Tasavallan presidentti nimitti vain ylipäällikön ja yleisesikunnan esikuntapäällikön. Ylipäällikkö nimitti piiri- ja paikallispäälliköt. Tällä valtio oli yrittänyt antaa järjestön keskushallinnolle itsenäisyyttä ja tyydyttää näin vaatimukset suojeluskuntien itsenäisyydestä. Suojeluskunnat syntyivät siis aluksi järjestyskaarteiksi ja itsenäisyyttä ajavien aktivistien aseelliseksi voimaksi. Kun syntymäisillään olevan Suomen sisäpoliittinen tilanne kärjistyi ja eri kaartien toiminta politisoitui entisestään, johtaen sijallissotaan, muodostivat ne osan taistelevista joukoista. Valkoisten voitettua jäljelle jäivät suojeluskunnat. Järjestö sai maanlaajuisen organisaation ja virallisen statuksen. Sen alkuvuodet tulivat olemaan hankalia ja olivat törmäyskurssilla jopa valtion kanssa. Ennen järjestön lakkauttamista vuonna 1944 sen merkitys reserviläisten taistelukunnan rakentajana nousi arvoon arvaamattomaan. Mutta nämä ovatkin jo tulevien jaksojen aiheita. Mitä sinä tiedät suojeluskunnien synnystä, niiden alkuvuosista tai niiden tarinasta? Jätä tietoisia ajatuksesi videon alla olevaan kommenttikenttään, jossa, kuten aina, voimme jatkaa keskustelua. Tämä on ollut T-Talk Suomi ja kiitoksia sinulle, että olit mukana jakson loppuun saakka. Nyt, ennen kuin poistut, jos haluat tukea meidän pientä Suomen historiaan ja kansanuskoon keskittyvää kanavaamme, niin laita se tilaukseen, mikäli et ole vielä tilaaja, ja paina peukkua videolle, mikäli tykkäsit videosta. Muista kommentoida ja jakaa meitä sosiaalisissa medioissa. Kiitoksia näistä ja ensi jakson pariin.